Terveisiä Varanasista. Me ollaan Varanasissa. Vihdoin. Ihmetellään maailman menoa. Kyllä, taas ruumis. Oli jo 6. vai 7. ruumis? Toi taisi olla 6. ruumis, mutta me nähtiin 5 ruumista ehkä 10-15 minuutissa. Ne jollotti jotain laulua ja kantoi niitä ruumit. Tuot tulee lisää ruumit, kato. Oho. Onko tää joku ruumispäivä niille maanantai, kun pyhäpäivä? Onko niillä joka päivä noin paljon ruumiita? Niin. Nyt tuolta eikö oikealta, nyt tulee ruumis. Ainakin Siinä on meni. koristeltu. Kyllä. Nyt ollaan just Ritsalla matkalla rautatieasemalla käymään. Hoidellaan ensin lippuasiat. Niin hoidetaan lippuasiat kuntoon, että päästään joskus vielä takas Delhiinkin. Niin. Illalla sit ajateltiin lähteä katselemaan Gangesia. Joo. Joka Ei oo totta, tuossa oli taas 2 ruumista. Eli montas me ollaan nyt nähty? 8, 9. 9 ruumista. Lasketaan. Siis ihan puolen tunnin sisällä. Joo. Joo, ja siellä lehmä köllöttelee kadulla. Tossa. Se on lehmä. Tää on siinä auringossa. Indian style. Indian style. Onneksi tänään on lämpimämpi päivä. Niinpä, tarkenee sandaaleilla. Niin. Ihanaa. Paleltu monta päivää kampurissa, niin tää tuntuu ihanalta. Todellakin. Joo. Okei, tässä oli lyhyt Varanasin video.